Missä Barbie oikein viipyy? Minua pelottaa olla täällä yksin. Hei Anna, anteeksi, että jouduit odottamaan. Barbie, miksi ihmeessä ehdotit tapaamispaikaksi tämän kummitustalon? Ei tämä ole mikään kummitustalo. Minä olen perinnyt tämän talon isoisovanhemmiltani. Ja nyt minä haluan myydä tämän talon. Varmasti joku ostaa sen. Sinun isoisovanhempasi ovat taineet bilettää aika kovasti. Ups. Älä välitä, Anna. Minä laitan sen takaisin paikoilleen. Barbie, kenen sinä oikein luulet ostavan tämmöisen talon? Sydämellisesti tervetuloa. Saanko luvan näyttää teille tämän talon? Oh. Taisin erehtyä osoitteesta. Pahoittelut. Näkemiin! Hei, odota! Talo on alennuksessa! Mitä sinä oikein odotit, Barbie? Jos haluat myydä tämän talon, se pitää ensin laittaa kuntoon. Yritätkö sanoa, että minun pitää siivota? Oi ei, minä vihaan siivoamista. Barbie, siivoaminen voi olla hauskaa, jos laittaa hyvää musiikkia taustalle. No niin, aletaan siivota. Lepakko! Barbie, se ei ole mikään lepakko, se on roskapussi. Heti kun olen saanut tämän talon myytyä, niin menen rantalomalle. Oi, minä haluan Italiaan. Meren rannalle. Minä vihaan hämähäkin seittiä. Anna, minä pelastan sinut. Oi ei. No. Mikä urakka. Tämä menee kaikki tähän roskapussiin tässä. Noin. Seuraavaksi talo pitää vielä siivota sisältä käsin. Onpa pölyistä. Pestään lattia. Tarvitsemme ämpärin. Täällähän alkaa olla pikkuhiljaa puhdasta. Auta minua. Nostetaan yhdessä, Barbie. Hyvä. Täällähän näyttää viihtyisältä. Vau, ehkä
Ehkä minä en haluakaan myydä tätä taloa. Olet oikeassa. Minäkin kyllä jäisin tänne asumaan. Tämähän on täydellinen lomamökki. Bonjour, mademoiselle. Oletteko te myymässä tämän talon? Barbie, ei, please, ei tarvitse myydä. Anna, tulen ihan kohta takaisin. Sopi. D'accord. À tout de suite, ma belle. Barbie. Myytkö sinä hänelle tämän talon? Anteeksi, kuinka? Anna, minä vain pelleilin. Minä sanoin, että en halua myydä tätä taloa. Mutta minä sain hänen käyntikorttinsa. Ja me sovimme treffistä. Minä vähän arvelinkin, Barbie. Pitäkäähän hauskaa huomenna. Laitatko sinäkin talosi joskus järjestykseen? Se voi olla hauskaa, kun se tekee yhdessä ystävien kanssa. Nähdään ensi kerralla. Katso lisää videoita, niin näkemiin! No hei Tarja, hyvää syntymäpäivää! Hei Anna, voi kiitos! Oletpa saanut paljon lahjoja. Keneltä ne ovat? Tämä paketti on minun parhaalta ystävältäni. Vau! Vaaleanpunaiset korkokengät. Ihanat. Katsotaan mitä tässä paketissa on. Siellä on käsilaukku ja kaulakoru. Tämä on Kenin lahja. Oi, olen niin onnellinen. Ken on kyllä kiltti. Tarja, avaa nyt minun lahjani. Ihanaa. Tämä on lahjakortti kauneussalonkiin. Kiitos Anna. Juuri tätä tarvitsin. Mennäänkö heti? Mennään Tarja. Tässä on kauneussalonki. Mitä kaikkea täällä oikein voi tehdä? Katsotaan mitä kuuluu pakettiin. Yrttikylpy. Kuumakivihieronta. Ja kasvonaamio. Ensin vaihdamme vaatteet. Anna, antaisitko minulle hiuspompulan? Totta kai Tarja, tule. Valmista! Näytätpä hyvältä Tarja. Nyt menemme yrttikylpyyn. En ole koskaan ollut näin ihanassa kylpyssä. Oi miten rentouttavaa. Oi miten kylpy tuoksuu ihanalta. Miten olisi pirtelö? Siinä on mustikkapirtelö. Olen kuin taivaassa. Miten ihana syntymäpäivä. No niin Tarja, nyt on hieronnan aika. Olen valmis hierontaan. Nyt voit rentoutua Tarja.
Rasvataan kädet. Ja seuraavaksi tulee hieronnan tärkein osa. Laitetaan kivet uuniin. Asetamme lämpimän kiven Tarjan selkään. No Tarja, onko sinulla nyt hyvä olo? Olen unelmoinut tällaisesta hieronnasta jo vuoden. Kiitos Anna. Annetaan kivien vaikuttaa. Sillä välin minä teen kosteuttavan kasvonaamion. Kasvonaamio on valmis. Otetaan kivet pois. Käänny selin makuulle, Tarja. Loistavaa. Wow. Nyt annamme kasvonaamion vaikuttaa ja hyödyllisten ainesosien imeytyä ihoon. Oi, ihoni aivan pehmenee. Ihana olo. Kasvonaamio kosteuttaa ja ravitsee ihon. Poistetaan se. Hoito on nyt ohi. Voi kiitos Anna, minulla on niin rentoutunut olo. Oh. Näytät todella hyvältä. Katso peiliin. Olen todella levänneen näköinen. Oi kuinka hyvä. Kiitos vielä Anna. Tämä oli mahtava syntymäpäivälahja. Järjestätkö sinäkin leluillesi kauneushoitoja? Me näemme vielä. Hei hei! Hei Ken, odota! Mihin olet matkalla noin kauniin lahjapaketin kanssa? Hei Anna. Minä olen matkalla Barbin syntymäpäiväjuhliin. Katsotaan mitä Ken aikoo lahjoittaa Barbille. Olen aika ylpeä näin hienosta lahjasta Barbille. Ken, ei Barbie tykkää autoista. Ken, sinä tykkäät autoista, mutta Barbille meidän täytyy etsiä sopivampi lahja. Mitä jos lahjoittaisinkin Barbille työkalupakkauksen? Ken, sinä valitset lahjoja, joista sinä pidät, mutta sinun pitää miettiä, mistä Barbie pitäisi. Barbie kyllä tykkää shoppailusta. Polttaa Ken. Lähellä ollaan. Mennään kauppaan etsimään Barbille sopiva lahja. Anna, autathan valitsemaan hyvän lahjan Barbille. Totta kai autan, Ken. Etsitään ensin tästä. No, tämä ei ole kiinnostavaa.
Mitäs täällä on? Vau! Mistäköhän mekosta Barbie pitäisi eniten? Mitä mieltä olet? Anna! Minä löysin jo täydellisen lahjan. Ken, eihän Barbilla ole moottoripyörää. Mihin hän kypärää tarvitsee? No, minähän voin ostaa hänelle moottoripyörän. Sopii minulle, mutta etsitään tänään Barbille joku muu lahja. Ken, mitä pidät tästä mekosta? No, Barbilla kyllä on jo aika monta mekkoa, mutta... Ken, sinä nyt et ymmärrä yhtään. Tämä on Barbille täydellinen lahja. No, selvä. Mennään jo kassalle. Hei Ken, odota! No mitä nyt taas? No et kai aikonut mennä Barbien syntymäpäiville ilman syntymäpäiväkakkua? Mitä olisi donitsi? Barbie kyllä tykkää niistä. Taidat muistaa väärin. Barbie tykkää mansikkakakusta eikä donitseista. Yeah! Okei, no, nyt menen kassalle. Seisken! No mitä nyt taas? No ethän voi mennä syntymäpäiville viemättä kukkia lahjaksi. No tämähän on rumaa. Tämä ei tuoksu. Hei, tämähän sopii. Tästä basilikasta Barbie voi sitten laittaa meille pastaa. Ken, tämä on ensimmäinen kerta kun kuulen, että basilikoa lahjoitettaisiin syntymäpäivälahjaksi. No, otetaan sitten tämä tavallinen kukkakimppu. Basiliko, tulen hakemaan sinut ensi kerralla. Jaha, se tekee 60. Tarvitsisitteko mahdollisesti lahjapaketin? Kiitos, kyllä minä näin saan ostokseni kannettua. Kiitos. Mutta lahjapaketti tulisikin kaupan päälle. Oi, ilmaiseksi vai? No, kyllähän se sopii. Vaaleanpunainen on Barbien lempiväri. Ken, annappa mekko minulle. Anna, no voidaanko nyt mennä? Mene sinä edeltä, minä tulen perässä. No, kultaseni, minä tulin toivottamaan sinulle onnea syntymäpäiväsi johdosta. Voi, kiitos rakas Ken. Mitäs täällä paketissa oikein on? Oi Ken, tänään se mekko, josta olen unelmoinut niin pitkään. Barbie! Ken, missä Barbie on? Hän meni pukemaan uuden mekon päälle. Hei Anna, eikö ole ihana uusi mekko? Hyvää syntymäpäivää Barbie. Tässä on minun lahjani sinulle. Voi kiitos Anna. Oi miten kaunis koru. Ken. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Barbie. Paljon onnea vaan. Lahjoitatko sinäkin lahjoja ystävillesi? Nähdään ensi kerralla. Näkemiin! Oi, tämä oli elämäni ihanin syntymäpäivä. Moi, mä oon Anna. Tässä on mun kauneussalonki. Mulla on täällä tosi paljon kaikkea. Mulla on tämmönen ihana pieni harja. Vaaleanpunainen kampa. Violetit sakset. Ja hiusrauta. Musta on ihanaa tehdä kampauksia. Tää on mun suosikkikampaus. Tänään mun luo tulee Barbie ja Ken. Mä teen myös Barbille kampauksen.
Sieltä ne jo tuleekin. Hei Anna! Mä oon valmis. Nyt me tehdään sulle kaunis kampaus ja sillä välin Ken odottaa sohvalla. Mikäs kampaus tehdään? Nyt kaikilla on paljon tämmöisiä värikkäitä hiuslisäkkeitä. Miten ihania! Tommoset mä haluun. Hienoa! Mennään pesee hiukset. Mä näytän ihanalta. Kuule, mä oon jo pitkään halunnut Kenin parran pois. Voisit sä ajaa sen? No totta kai mä voin. Ken, tuu tänne! No en tuu. No Ken, oo kiltti. No jos sä noin kauniisti pyydät. Noin on paljon parempi. Kiitos. Hei hei. Moi! Mä kuulin, että täällä tehdään ihania kampauksia. Pitää paikkansa. Tervetuloa! Kato miten ihania pampuloita mulla on sulle. Onpa kaunis kampaus. Kiitos. Entä minkälaisista kampauksista sinä tykkäät? Kerro mulle kommenteissa. Hei hei!